Tervehdys European Caravan Servicestä. European Caravan Service on täyden palvelun karavan huoltotalo, joka tarjoaa karavan ajoneuvoille huollot ja korjaukset. Palveluihimme kuuluvat myös asuntoautojen ja vaunujen vuokraus sekä myymälästämme löydätte varaosat ja tarvikkeet vaunuihin ja autoihin. European Caravan Service on toiminut Etelä-Suomessa jo 6 vuotta. Hyvinkäälle uusi toimipiste avattiin keväällä 2024. Firmamme työllistää tällä hetkellä 6 alan rautaista ammattilaista. Meillä hoituvat huollot ja korjaukset asuntoautojen konehuoneen puolelle sekä asuntopuolelle niin vaunuihin kuin autoihin. Kaasujärjestelmien asennukset, korjaukset ja koeponnistukset on yksi tarjoamme palveluista. Uusien ilmastointilaitteiden asennus kuuluu osaamiseemme ja tietenkin myös huollemme ne olemmehan Dometicin valtuuttama huoltoliike. Nykypäivänä paljon kysytyt aurinkosähköjärjestelmät asennamme ja huollamme. Caravan Marketistamme löydät kaiken, mitä tarvitset vaivattoman karavanin elämään. Ja jos hyllystä ei satu juuri löytymään haluamaanne tuotetta, me tilaamme sen teille monipuolisen verkostomme kautta. Monista yhteistyökumppaneista mainittakoon Gamma-Friedit, joka takaa laajan ja tasokkaan valikoiman erilaisista tuotteista. Myös autojen ja vaunujen varaosat löytyvät laajasta valikoimasta. European Caravan Servicella on myös laaja valikoima asuntoautoja sekä asuntovaunuja vuokrakäyttöön. Valikoimasta löytyy paljon erikokoisia ja erityylisiä vaihtoehtoja. Tervetuloa tutustumaan palveluumme sekä laajaa tuotevalikoimaa. Tasokasta karavan palvelua European Caravan Servicestä.